Moi kaikki katsojat! Tänään reagoidaan Fesh Nightin final traileriin. Mä en oo ottanut mitään näin paljon sitten luokakokous vitosen. Hitte... Mitä helvettiin sä nyt haluat? Hei kaikki. Tänään reagoidaan Fesh Nightin final traileriin. Hit the play. Vihaatko sinäkin kutsumattomia vieraita? Et ole ainoa. Niin myös nämä pahaa aavistamattomat teinit, kun he tajuavat päästäneensä verenhimoisen tappakoneen juhliinsa. Sokerin tekijät tuovat painajaisesi elokuvan, jossa on kauhua, toimintaa, sankarillisuutta. Älkää huoliko, mä käyn tarkistamassa asiaa. Jos tarpeen tulee, otan paitani pois. Verta. Romantiikkaa ja lisää kauhua. Rooleissa 5-kertainen Oscar-gaala katselija Taneli Timisjärvi. Hymypatsas ehdokas Camilo Garcia. Teatterikorkeakoulun pääsykokeiden toiseen vaiheeseen melkein yltänyt Larry Sirpi. Ketäs nää on? Ei ollut ainakaan siinä sokerialokuvassa. Hei, tämä tunnistaa. SOS-filmi esittää selkäpiitä karmiva mestariteos Flesh Knight, kauhun kekkärit. Tulossa pian lähelle sinua, tosi lähelle. Nam.